Joo, otin pitkästä aikaa vähän sieniä, siis ihan mikroannoksen, koska vieläkään viitsi sitä isoa trippiä ottaa. Että. Mutta mikroannoksen, koska kovat horttonuoret, hirveä taustasumu oli tossa päällä. Ja, siis täällä on aivosumu vittu, ettei niinku pää ihan toimi normaalisti. Koko ajan unohda, mitä on tekemässä. Ja sit taustasärkyy ja pahoinvointi. Ja otin nyt sitten pitkästä aikaa mikroannoksen ja sienissä on sitten se puoli taas, että se korostaa pintaa fyysisiä kipuja. Mulla on tuo krooninen lantionpohjan kipuoireyhtymä. Nyt on hieno nimi eturauhastulehdukselle. Eli se on kroonistunut ja aivan pitun kipeä. Ja mulla on tällä hetkelläkin munissa yksi pussi ja selässä toinen lämpöpussi. Eikä sekään riitä pitää tota kipua kurissa. Tällä hetkellä ei ole kratomi vaihtoehto tai nykyään saatan hätätapauksessa ottaa, mutta en vielä silloin, kun nämä kivut on jollain lailla kestettävissä, mutta tämä on vittu aika moista, kun sienettä ottaa horttoniin, mutta pahentaa tota lantionpohjan kipua. Laukas jotain keloja, joten vedän heti niin kuin pienen meditaation tai tällaisen, missä tutkin tuota asiaa. Mulla on sellainen tapa, että mä puhun ne ääneen. Suosittelen kyllä sitä kaikille muillekin, että puhuu ääneen. Ne asiat tekee itseään varten ja puhuu ääneen. Mulla auttaa myös tämä kuvaaminen, koska mä voin myöhemmin kuunnella ne. Nauhuri olisi ihan yhtä hyvä. Sitten kirjoittaa niitä ylös. Siellä käyttää todella paljon sitä, mitä tapahtuu noissa meditaatioissa ja itse tutkiskelussa. Oli hauska tuossa, kun opettelen käyttää näitä uusia selväaisteja. Niin keittelin aamupuuroa, niin vittu alkoi vilkkuu päässä, vaan paistettui kananmuni. Ihan kuin ei olisi tarpeeksi scrambled my head niin kuin already. Mutta eli piti paistaa pitkästä aikaa kananmunia. En ole pari vuoteen tehnyt. Oli vitu hyvä ja ravitseva aamupala. Ja mikroannos sieniä siinä samalla ja se selkeästi vähän avaa taas juttuja ja nosti vähän jopa pelkoja pintaan tunnen, kun se pelko ja kuumotus ihan vähän nousee tuolla jossain. Mä lähden sitä nyt selvittämään, että mistä moinen. On mulla joku aavistus, mutta katsotaan. Tämä oli aika hauska, kun tuossa shamanikirjassa se shamaniopettaja niin kuin opettaa, että pitäisi peittää silmät, että pystyy visualisoimaan. Kokeilin sitä, niin mulla loppuu kuvat kuin seinään, että sitten mä vaan tavallaan ajattelen ne kuvat, mutta jos mulla on valosa ympäristö, niin mä näen ihan konkreettisia kuvia. Mulla ainakin valo auttaa siinä, että näkee oikeasti omalla valolla. Monesti tuo ring light päällä, kun mä meditoin. On selkeämpää kuvia. Eilen meditoidessa näin suden ja sitten sen suden päälle sellaista kultaista tulisadetta. Oli todella kauniin näköistä. Sitten tuli toinen susi, joka astui sen ja sitten paini ja leikki ja puri toisiaan kuonosta. Ja sitten siihen tuli sellainen alasto bronssivärinen nainen ja sitten sen jälkeen korkeampi laittoi mut käymään läpi tällaisia vähän niin kuin häpäisy rituaaleja, eli missä ajetaan niin kuin pahoja henkiä pois. Kristiuskovat sanois sitä niin kuin, että kun Jeesus ajaa susta pahat henget pois, eli se on niin kuin se sitä samaa. Ja vaikka mä myönnän äänen olevani paha. En mä oo paha, päinvastoin. Silloin mä pyrin valoon. Mä kuitenkin oon aina kohdellut oikein muita ihmisiä. Myös silloin huumeita käyttäisi. Mä en alistanut muita, mä en pahoinpidellyt muita, vaan kärsin. Vedin huumeita, satuttamatta muita. En mä ollut sellainen paha ihminen. Mutta mä ymmärrän, että mä oon paha.
Ja hommassa on paljon hyvää. Lähden kysyä itseltä kysymyksiä. Mulla nousi vähän huolta tuossa. Vähän nousi. Pelottuneita ja tuolla, niin mä en ole ikinä mielestäni niinku pelännyt, eikä ole niinku näyttänyt sitä millään lailla. Niin nyt mä tunnistin, että mua alkoi vähän pelottaa. Kun mä söin pienen annoksen sieni, niin ja huomasin, että se avasi mieltä taas saman tien. Ja se oli niin rankka kokemus se viime trippi, vittu. Mikä se oli rankka? No, mulla aukes noin näyt ja alitajunta ja se kaikki saasta ja lika ja ne oli niin vitun rumia. Mä meinasin seota vaan siitä, että miten rumia ne kuvat oli. Ja aika niin kun mä kattelin niitä hirviöitä, ne meni niin sairaaksi, että mä autoritiellä jo vittu. Niitä tuli sieltä asfaltin pinnasta ja näin. Ja mä kattelin niitä siinä. Ja aloin yhtäkkiä väriseen mieli hyvästä, että miten Jumala voi luoda noin rumiin olento. Ja sen kautta, että mä aloin väriseen suunnattomasta mieli hyvästä niin rumiin otuksiin kohtaan, että miten voi, että ne oli jo kauniita, kun ne oli niin rumia. Niin vasta sen jälkeen mä pystyin kohtaamaan ne. Ja kohtasin tunnin mittaisessa transsissa. Kävin läpi, kun mut raiskattiin lapsena, noin 5-vuotiaana, sijaisperheessä. Kävin sen hyvin yksityiskohtaisesti läpi. Ja mä kerron tän siksi, koska se on tosi tärkeetä mennä sinne traumaan sisään kaikista kipeimmästä kohdasta. Mulla oli tosi väkivaltaisia satuttavia pakkoajatuksia. Ja mä olin aina torjunut ne. Niin mä jouduin niiden kautta sukeltaa sinne traumaan sisään. Ja mä palasin niihin muistoihin, mä palasin sinne huoneeseen. Ja kävi yksityiskohtaisesti läpi, miten se hirviö, miten se satutti mua. Ja teki mulle, miten mä ajattelin siinä ja miten mä koin sen. Ja sen jälkeen musta on muuttu perhone, jolta poltettiin siivet. Ja mä lähdin pelkkänä sellaisina mustina lankoina lentää ja kompuroimaan ja elämään sitä elämää. Mulle tapahtui paljon pahaa sen jälkeen, mutta aina mä jaksoin lentää vaan. Mut raiskattiin uudestaan, kun mä olin 25-vuotias. Mä olin vetänyt huumeista yliannostuksen. Ja mä olin sammunut yhden keski-ikäisen miehen vessa. Mä olin lukinnut sen vessa, se avasi sen saksilla. Ja mä syytin itteeni pitkään tosta. Mä ajattelin, että mä olen jotenkin sairas. Ja siinä samassa transissa tuli lapsuudesta muun muassa, kun mä olin lumilautaille lähdössä. Ja iloisena kaikki snoukkakamat täällä lumilauta kainalossa kysyi iskältä. Tai kerroin, että mä lähden nyt. Ja se kysyi, että mihin sä oot lähdössä? Mä sanoin, että sinne lumilautaille. Ja se kysyi, että mistä sä sait rahaa? Mä muistutin, että sä annoit just mulle 100 markkaa. Mun isä oli niin humalassa, että se ei muistanut ja se luuli, että mä oon varastanut sen rahan sieltä. Ja se tuli kännissä ja pitun raivostuneena, otti tukasta kiinni ja kantoi mut sauna. Se paiskas mut saunan lattialle sinne lauteelle ja alkoi potkia mua kylkiin. Ja ei se väkivalta tai väkivallan uhka, ei mua sinänsä sattunut, mutta se miten se vaikutti mun mieleen. Mä pelästyin niin paljon, mä odotin niin paljon, että mä pääsin sinne lumilautalle. Mä olin niin iloinen. Ja sit kävi noin.
Mä kävin noin kaikki yhdessä tunnin mittaisessa transsissa. Et voitte ihmetellä, miksi mä oon ollut tässä kunnossa joulun jälkeen. Mutta tällaista se on. Tällaista se on tää paraneminen. Tää on ihanaa. Tää on vitun kivaa. Ja kun se trauma laukesi. Ekaa kertaa se siirtyi mun iholle ja koko ruumiiseen ja oli kovaa kipua joka puolella. Se kesti viikon pari. Sitten se poistui. Mulla oli tyttöystävä täällä, joka varmaan niinku alitajuisesti suli hänen takiinsa käsittelyn pois. Ja nyt kun ollaan oltu taas omissa asunnoissamme, niin mulla on tullut taas nää kaikki pintaan ja mulla on vittu sattuu ja tuntuu ton vittu likaa vittu. Joka puolella. Mut mä kannan sitä ylpeydellä. Vittu mä oon vahva. Mä saan tosi paljon paskaa somessa päivittäin, varsinkin TikTokissa jengi haukkuu työttömäksi ja ihan mitä tahansa vittu vittuilee mulle. Mä oon herkkä ihminen vittu, mä sanon takas. Ja noin autismipiirteet, Asperger ja tää, niin vittu mä vihaan vittu ihmisiä, jotka ei niinku... Mulla on korkea moraali. Mä tiedän se ihan varmasti. Joten mä sanon takas. Mä oon tosi inhottavaa tyyppi luonteenpiirteet. En mä oon mikään kiva kaveri sille olla tekemisissä. Tää on musta paljon hyvää, vaikka mä en mahu mihinkään laatikkoon. Ja nyt mä paranen. Kiitos, että mä saan tän sitkeä. Ja mä näen ketun. Ja sen ketun päällä ratsastaa tyttö. Sillä on liila mekko, purppura mekko ja se muuttuu sellaisiin. Keijuks. Ja mä nousen ylös. Mä oon tässä ja hän on tässä. Ja nyt me ollaan vaan ja ihmetellään. En mä tiedä mitä tää tarkoittaa. Ja mä näen taas sen suden. Kultaisesta ähtisateessa, siellä ei ole mitään muuta. Sudella on siniset silmät. Tosi kauniit siniset silmät. Katselen niitä kuvioita, mitä se sude iiriksessä on. Tosi tollaan hyvä, suojaava susi. Niin kertoo mulle, että mä oon vahva ja mä oon älykäs. Ja näin mä opin luottaa itseeni. Omiin aisteihini, omaan intuitioon ja osaa tehdä ja oikeat päätökset. Susi antaa mulle rohkeutta tehdä ne oikeat päätökset. Vaikka se olisi kuin vaikeaa. Valo ja pimeys. Ne on lähtemättömästi yhtä. Ja me laitetaan ne yhteen. Ja sivellään iholle. Ja
Sitten tuli noita tohtori, tollanen peura lunaamaessa ja ne peurasarvet tosi mystisen näköinen. Ja se ottaa sen naamarin pois ja siellä on mun henkiopas, mun shamani. Etelä-amerikkalainen, normaali vartaloinen, oikein kaalis mies. Ja... ja se onnittelee mua. Tästä kaikesta, mitä mä oon nyt saanut aikaan. Se on todella rakkaudellinen hetki. Joo, mun pitää kuulemma julkaista tää, ei helvetti. Mulla on aika paljon näitä istuntoja, nää on suurin osa ihan julkaisen. Tää on ollut aika rumaa touhua. Näin mä paranen. Näin mä jouduin paranemaan. Ilman lääkäreitä. Ilman ketään. Ei mulla ollut mitään mahdollisuuksia. Mä oon tän uupumushomma ja näitte... Mä oon hakeutunut terapiaa ensimmäistä kertaa elämän. Mä oon vittu kesästä lähtien koittanut päästä lääkäriin. Tänään vasta soittivat. Tänään saan langanpään 3 viikkoa sitten tehdystä akuuttipuhelusta. On nopeata toimintaa Raaseporissa. Ja nyt mun pitää täyttää netissä vielä jotain vitun kaavakkeita ja näin. Et en mä saa niinku aikaa. Tuo on niin hidasta ja niin perseet toi prosessi. Mutta kyllä mä pystyn niinku omasta voimastakin itteni parantamaan. Tää oli tossa aika syvissä vesissä, niin mä ajattelin, että ehkä mun pitää niinku hakea ihan apua. Koska on ollut unenkaan ongelmia. On niin paljon likaa kannettavan iholla, että se on välillä vähän raskasta, mutta ei se, että se olisi liian raskasta, vaan mä haluaisin niin kuin jaksaa kuitenkin tehdä työtä tai treenata niitä molempia. Nyt mä en jaksa tehdä työtä ja se häiritsee mua. Mutta odotetaan sitä. Mutta mä toivon, että annette mulle nyt tilaa. Kyllä mä ihan mielellään tekisin. Ihan mitä vaan. Hauska synkroni, tuossa nyt näkyy perhonen tuossa näytöllä. Tää on taas joiden tapahtuu omalla paimalla. Nyt ei mitään ratkaisua mihinkään suuntaan. Jättää Jumalan käsi. Nyt ei voi tehdä muuta. Parantuu vaan. Jättää Jumalan käsi. Ei pidä olla typerä ja tehdä hätiköityä päätöksiä. Vaan luottaa. Itkeminen puhdistaa paljon. Se, että mä oon itkenyt 30 vuotta. Jouluna aukesi itkeminen kunnolla. Joo, se on puhdistavaa. Silloin kun se on oikeeta. Mä en oo ikin itkenyt mitään krokotiilikyyneliä. Mä en pysty sellaiseen teeskentelyyn. Mä oon inhoittanut tosi paljon aina, kun joku narsistinen persoonallisuuden omaava tyyppi tulee, että se saa ihan oikeasti puristettua niitä kyyneliä. Se näkee kyllä aina heti, että se ei ole oikeeta. Vittu, hyvin helvetti mä en tykkää sellaista. Tai itku voi olla parantava silloin, kun se tulee sisältä ja
pesee kaiken paskan pois sisältä, siirtää se ulos. Kyllä se pitää siinä ulkona vielä käydä läpi, mutta näin se menee. Ei se ole huono asia. Mä todella ymmärrän addiktiota ja huumeongelmaisia, kun se kaikki paska. Jos ei ole onnistunut turruttaa itseensä ihan täysin, niin se lika on lähtemättömästi sun keholla. Ja se on hirveätä kantaa. Sitten me vedetään huumeita, että kestettäisiin. En edes tiedä tavallaan ihmiset, joilla on ollut helppoa. Ei ne tiedä mitään tällaisesta. Tai kaikille narkomaaneille ja syrjäytyneille. Vittu, meissä on voimaa. Meissä on ihan vitusti voimaa. Kuka muu pystyy tällaiseen? Kantaa sitä ihmiskunnan saasta iholla. Kannetaan sitä ylpeästi. Ei tavallinen ihminen pysty tähän. Se sekoaisi. Sen takia se on tavallinen ihminen ja elää sitä omaa elämäänsä. Mutta ei asetuta mihinkään ekoansoihin. Tavallinen ihminen on paljon puhtaampi kuin me. Se on sielusopimuksella mun nähdäkseni valinnut, että hän ei tule tietoiseksi itsestään. Se on monella tapaa raskaampaa, koska sitten kun se todellisuus lyö kuoleman jälkeen kasvoille, se on rankka paikka. Mutta se on kaikki osa yhteistä sopimusta tavallaan. Muistetaan se, että tavallinen ihminen on puhtaampi. Parempi. Eikä siinä ole mitään huonoa tai pahaa tai väärää. Aurinko paistaa ja kyllä tästä tulee ihan hyvä päivä. Oli hyvä aamu. Kiitos tästä aamusta. Aika vuoristorataa. Itkee ja nauraa. Mutta se on parasta. Se on vittu sitä itteensä vittu. Ei mitään, hei. Mukavaa päivää sinne kaikille.